Tervehdys! Täällä ollaan Barcelonassa. Tuolla näkyy Camp Nou ja tässä näkyy Tuoks. Tuolla näkyy koulu ja synnytyslaitos. Näin on. Info vähän, anekdootti. Joo. Hei, kiitos kysymyksistä. Täällä tulee kovalla luokalla vastauksia. Eli nyt on tiistai, huomenna pelataan ja klassiko. Kysymys kuuluu, että onko nämä mahdolliset mielenosoitukset näkynyt täällä jotenkin katukuvassa. Ei ole näkynyt mitenkään katukuvassa, mutta mä oon jutellut paljon ihmisten kanssa täällä ja siellä se nousee esiin. Huoli siitä, että miten nämä oikein hoidetaan nämä mielenosoitukset, miten ne tulee vaikuttaa matsiin ja ylipäätään jengi ahdistaa tämä atmosfääri, että tässä ollaan, että politiikka on niin vahvasti mukana nyt tässä futismatsissa. Mutta se mietityttää ihmisiä paljon ja paljon lehdet kirjoittelee siitä ja turvatoimet, niihin on panostettu täällä ihan mielettömästi. Mielenkiintoista nähdä, mitä huomenna sitten oikeasti tapahtuu. Ja sitten oli kysymys, että miksi joku kannattaisi Atleticoa, niin miksei? Se oli tiivis. Hei, vielä mielenkiintoista, jos voisi sanoa tässä, niin liittyen noihin turvatoimiin, tuossa on lehdissä puhuttu sitä, että Real Madrid ja Barcelona matkustaisi tuohon matsin kimpassa. Mahdollisesti on jopa samassa hotellissa hengaamassa ennen sitä matsia. Se on aika poikkeuksellista. Kyllä niin kuin joo, niin, en mä ainakaan muista kyllä, että olisi käytännössä missään matsissa koskaan niin samassa hotellissa ollut. Kyllä. Ja tämä on siis sen takia, että mielenosoitukset niin ei olisi niin kovia. Siellähän mielenosoittajilla on ollut yhtenä tarkoituksen nimenomaan niin Real Madridin matka tuonne Stadikalle. Mutta sitten siellä oli vielä yksi tämmöinen jouluaiheinen kysymys. Mihin tämä on nyt paras. Tämä on ehdottomasti paras kysymys. Tuomas, mikä oli kinkun? Mikä se oli? Paistolämpötila. Ja sä keittiömestarina niin... Mä kävin kysyyn sen tuolta hotellin. On nähty vaivaa. Itse asiassa kävin kysyyn kokilta hattua. En saanut, mutta sain vastauksen. Se on 75. 75? Joo, siis se kinkun. Onko se jotain? Joo, 75. Se sisälämpötila. En tiedä mikä uuni. Ei laittakaa lisää kysymyksiä tulee, niin täältä tulee vastaus. Jotain tämmösiä kinkkuaiheisiä.